Ui, 6-3. Noni. Vantamo poi vittu. Oi, hello! Hyppä nyt vittu! Fuck this shit, I'm out. Pidä ne ei, kun veli tappelee. Niinku mies, mikä hän on. Onks hän muka vittu oikeesti 3 jää mua vastas? En mä tiiä. Tai en usko muuta. Kyllä tossa olisi tullut semmonen luotimäärä, jos siinä olisi ollut 3 äijää. Mä luulen, että se on yksi. Mietin, että se olisi yksi vasta yksi. Kuotuali, joo, kaikki muut, hei, jos ei vittu puhuta. Hei, on nyt on teiliä, mun keskittyy! Hei, nyt tarvii tehdä tämmössä, että varustetaan se, kun nopo tulee. Se tulee. Ei, kun se on yksi vasta yksi. Turpa kiinni nyt! Mä aloitan keskittyä. Siinä on yksi. Kato, kun se piikkailee siellä, sillä on Ei se ees kato mua tossa. Se kyttää. Se esittää sillä. Ei esitäkään. Vittu, mikä fatsikö on näinä? Mikko on noin tänään? Mä en huuda peleen sanoo. Oh my god! Oh! Mikä? Oh, mä katson tää loppuun. Mä haluun nähdä, kun tääkin menee se trappi. Mitä vittu? Nyt mä haluun näkää! Mitä hullu? Mom, he's finally lost it! Mitä vittu? Mä mummo soitti mulle! Mamma, kato, mä soin trappaa. Mä haluan katsoa tän pelin loppu. Mitä katso vittu, mä äitikin soitti mulle. Kato tätä noboa. Kato tätä noboa. Mä vittu pystyä. Kato tätä pushaa. Kato kun sä pushaa ton. Oi, nyt, jeet. Noni, kato nobo fightti, boys. Vittu. Älä vittu. Oi, no skin. Tänne oikeesti tämmösiin uupei mua vastaan. Mitä vittua?